Terve taas. Ollaan noin viikko ensimmäisestä videologista menty jo eteenpäin ja muutaman kivan kommentin on saanut jo, mikä on niin nostattanut meikäläisen tunnetta, että voisin tehdä lisääkin näitä videoita. Koska, ja niin. Vaan tuo sellaisen hyvän tunteen, kun tiedät, sä saat hyvää kommenttia ja niin. Ja silleen, kyllä te tiedätte varmaan mistä mä puhun. Joo. Tässä melkein aamukahvia juodaan, kun tuli tos herättyä muutama tunti sitten. Tai niinku ihan pari tuntia. Että niinku eilettäin meni striimatessa 14 tuntia, kun pelattiin sellaista peliä kuin Dust and Elysian Tale. Dust and Elysian Tale. No mut kuitenkin, sitä pelattiin ja saatiin 14 tunnissa se mentyä läpi. Meni noin 90% läpi. Pari sidequestia jäi tekemättä, mutta ei se mitään. Se mun maailmaa ainakaan kaada. Saanut muutaman uuden tilaajan YouTubeen, mikä niinku tuo kanssa sitä tunnetta, että niinku tee lisää videoita. Striimiinkin on tullut aika paljon uusia tilaajia. 75 hype. Se on aika paljon. Näin niinku oikeesti kun puhutaan, se on aika paljon. Ainakin tällaiselle täysin niin sanotusti uudelle striimaajalle. Niin ja sain tällä viikolla uusia pelijuttujakin. Esimerkiksi täysin modaamattoman Xboxin, vanhan Xboxin ja pari peliä sille ja 3 ohjainta ja kaukosäädin kilkkeineen. Tää on ihan mahtavaa. Mulla on kyllä niinku vanha Xbox jo olemassa. Siinä on laitettu tollaset tarrat koteloon kiinni, niin se on niin sanotusti sitten modattu. Ja nyt sitten saadaan, jos mun luokke tulee joskus pari hassua kaveria, niin saadaan vaikka 4 pelaajan guaket pystyyn. Tai jotain muuta vastaavaa. Niin. Tällaiset pelit mä Xboxille sain tuolle vanhalle Xboxille. Need for Speed Underground 2. Ihan loistavaa. Ja sitten GoldenEye Rogue Agent. No vissiin, onks tää joku James Bondi-peli? Joo. Tuosta sen näkee, että James Bondi. Tällainen paketti. Ja tosiaan tässä on tää boksi. Ihan saatana hyvässä kunnossa. Ehkä vähän pölyinen vaan, mutta meikä tikkaa ja hyvin paljon. Nämä ohjaimet on tässä näin, mä vaan heitin nää tähän näin. Sitten Xbox kaukosäätimen vastaanotin ja itse kaukosäädin. Jos ei mulla olisi tietokonetta, niin katsoisin jotain DVD-leffoja tuon kautta sitten. Ihan nice. Ja sitten Xbox 360 mä sain erittäin halvalla 3 peliä. Tuleepahan nyt sitten pelattua sitäkin joskus. Nimittäin
mä sain tai ostin erittäin halvalla sellaiset pelit kuin Call of Duty Ghosts, jota mä oon nyt pelannut ehkä eniten noista. On pakko myöntää, että tähtäys on ohjaimella ihan hirveetä. Mä en ymmärrä, miten ihmiset pystyy siihen. Niin tarkasti, mitä kattonut Killcamista, kun mut on tapettu. Miten ne pystyy niin tarkasti tähtäämään? Mä en vaan ymmärrä. Mä oon niin tottunut hiirellä tähtäämään. Toinen peli, minkä mä ostin, oli Battlefield Bad Company 2, jonka mä oon kyllä pelannut tietokoneellani läpi ja pelannut sitä useammankin tunnin koneella aikoinaan. Ja sitten sain Gears of War 2, jota mä en oo pelannut ollenkaan vielä. Sitä pitäisi vielä kokeilla. Siinä on päfä ja tuossa on kodi. Sekä tuossa meillä on Gears of War 2. Näillä mennään. Harmi kun mulla ei ole sitä stream-palikkaa, niin mä voin striimata kun pelaan Xboxilla. Se olisi ihan saatana hienoa. Pitääkö kirjoittaa joulupukille? Vielä on ehkä aikaa kirjoittaa joulupukille mitä tahtoo. Joo ja niin. Me aloitettiin Ozark Gamingin kanssa striimi-yhteistyö. Joka päivä tämän kuun aikana mä striimaan peliä, kunhan striimaan. Ja joka päivä me arvotaan yksi peli katsojien kesken, aktiivisten katsojien kesken. Et sinne kannattaa tulla siis katsomaan striimiäni. Linkit kaikki tulee sinne deskriptioniin, mikä on yleensä tossa alhaalla. Ainakin tietokoneella se on alhaalla, kun menee YouTubeen. Et sinne vaan kattelee. Meikäläinen häppäsee nyt juomaan aamukahvin loppuun ja editoimaan tätä videota ja aloitan striimaamaan välittömästi. Se on morjesta.